kas kiinni. Laittaa ja varmistaa. Aloitusasen. Poja valmis. Ampuja valmis. Ampuja valmis. Ampuja. Oletko lopettanut? Jup. Hyvä, siirrettiin. Liikkuva taakse. Kato. Laukaus. Sehän meni hyvin. Laukaus. Oot valmis. Oi vittu. Valmis. Huomio. Mä en pistä alas. Joo. Kun menet tohon... Niin joo, sä vai? Sitä. Joo, mä vien tälleen sen. Joo, okei. Okay. Aika 6.394. 6.394. Oikee taulu. Tossa. Joo. Vittu, kun mä ees nää noita. No. Se tästä. Onks kädet missä? No, saat pitää ihan siinä, kunhan se ei ole aseella vaan. Niin, kunhan ei ole aseessakin. Joo. Ampuja valmis. Huomio! Asu! Asu! Lopettanut lipas irti, liikkuvat taakse. Se meni kyllä. Ilakas kohti tauluja ja kantoasen. 5-0-0-3. Kyllä, taulut! Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Huomio! Oh.
Vittu saatana, näinhän tää meni sitten. Juu. Taakse. Ylaukkaus. Katoa. Tauluille aika 6, 3, 5, 3. 6, 3, 5, 3. Oikein. Jee. Yeah. Tää on tähtäin kuva. Oliko se 4-5? Joo. Joo. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Vittu, kun mä ois nähny enää tota vikaa. Jos sä oot lopettanut, lipa siirti liikkua taakse. Tyhjälaukkaus tauluille. Varmista kanta. Tauluille aika 2.305. Oliko niin paljon savua ja pölyä? Joo, siis aivan sekas. Se meni kyllä ihan pullalla. No jos se on ihan hirveästi regyliä, niin kyllä ne... Joo, siis, joo, ja kun vähän katsoin, että näkyy toi tynnyri, niin siinä jossain. 15 metristä tommoseen pahvialueen. Joo. Kävetin semmoista pölyt, että en mä nähnyt sitä vikaa aluemaalia. Mä vaan ammuin sinne, niin kuin, että niin. Jossain tossa. Osuin. Valmis. Huomio! Juu. Lipas irti. No, pistetään jonnekin. Joo, tyhjä on laukaus taululle ja koteloja. Jees. Kyllä. Hyvä.